All right, thank you very much. Me nüüd tõltame, et me varasti nüüd basistada on viisiliste, aga meil ilmesti ainult viisiliste. So much, mina ei siitä valita, kun basisti varmaan valita. Ei se mitään. Tässä oli 25 vuotta aikaa, kun oltiin ensimmäistä kertaa yhdessä näiden ukkojen kanssa. Kyllä me on nauttinut näiden kanssa. Ihan hienoja ihmisiä. Aplodit siitä. Nyt on pakko lähteä sieltä, mitä Mattilan koulun aikoinaan tehtiin. Muistelo. Jori Malmsteen lähtee näin. Bye.
kaunisti. Tulokset isä, tyttö on. Hän ajoi lujaa, kuten aina ennenkin. Sulkuun auto törmäs heti räjähtää. Kiitoksia.